Hyvää päivää YouTube. Tänään mä oon mun 2 kaverin kanssa tekemässä Bean Boozled Challengea. Läskä. Ei tule olemaan hauskaa. Okei. Elikkä tässä on mun yksi hyvä kaveri. Julius. Ja täällä on Raul. Joko nyttipää? Eli tässä on tämmönen hyrrä. Me pyöritään tätä. Ja sitten me katsotaan mikä maku tulee. Aloitetaan. Ja mä kerron nyt maut. Mä kerron. Haisevat sukat tai frutti, se on toi leikattu nurtsi tai lime, Se on jompikumpi noista. mötä muna tai volpopcorni tai hammastahna, No hyi! Arvi mikä tää on? No. Tää on toi oksennus tai persikka. oksennus tai persikka, koiran säilykeruoka tai suklaa. Okei, me joudun nyt maistaa oksennusta. Mä luotan niin, että sä saat oksennuksen. Hei Ollu, kato! Bean Boozled Jelly Bean. Okei, ootteko te valmiina? Oksennus. Nyt se tapahtuu. Saa Nyt mä saan oksennuksen. Ja sitten on... Hei Ollu! Hyvä. Hyvä Ja poika. sitten vimppamaku on... Mikä maku? Vimppamaku on Tuo oksennus. peppupyyhe tai kokos. Hei, mun vuoro. Spin the wheel. Let's spin the wheel! Tää maku ei lähde pitkä. En mä tiedä mikä. Onko se dogfood tai... Se on toi keltainen juttu kavenaa. Se on metämuna tai voi popcorni. Hyi! Ja tää on tämmönen keltainen. Joo, se on tää kyllä. Ja me voidaan jossain vaiheessa ottaa toi herra Miro mukaan. Oliko se vetä mulla? Oi! Jee! Oksennuspusssi vielä! Miksi? Oh. Haluatko sulkea pois? Kun mä teen lapsille. Mä sain sen oksennuksen saman tien. Okei. Let's spin Saat mä ottaa Spin the wheel of truth. Okei. Otetaan vettä. Mun tuuri. Oh, persikka? toi on sentään parempi kuin toi mun. Toi on... Oksennus ja persikka, Ei se oo, on ei, sama. toi ei oo oksennus tai Tää persikka. on suola. Venas. Saat mä Toi ottaa... on... Oikeastaan joo, se on oksennus ja persikka. Onks täällä? Tai ei. Oi, Oota, yksi. se on... Joo, se on oksennus ja persikka. Hei, voiks Eikö mä mennä? ottaa tollasen sinisen? Jotain se... Se meni! No sit. Se hävis! No okei, no mun Okei, sen pitää pyörittää uudelleen. Okei, spin the Hei, wheel otetaan of vettä truth. vielä. Otetaan vettä. Ei. Koska... Koiran ruoka! Oh! Ja tää on muuten yksi eka kerta, kun mä maistan. Okei, nyt se maistaa koiranruokaa. Se on Kattokaa se ilma. purkitettu koiranruoka tai suklaavanukas. Mä haluan Suklaavanukas on ihan hirveän hyvä. Nam nam. Purkitettu. Onko se suklaavanukas? Suklaa! Ei reilu. Okei, se on mun vuoro taas. Hei, tiesitkö sä, että toi on mun eka hyvä? Näin. Spin the wheel of truth and fortune. Otan. Oh, ew! Mikä tää Hyi. se oli... Tää on- Peppupyyhe tai kookos. Tää on vauvan pyyhe tai kookospähkinä. Mä voin nauhoittaa, tai mä sain kookos. suklaavanut. Se on vauvan pyyhe. Okei, ootteko te valmiina? Nyt se tapahtuu. Kuole. Nyt se tapahtuu. Kuole. Hei, mä Toi voin on sanoa julmaa. sulle yhden jutun. Toi peppupyyhe maistuu... Please oppa. Peppupyyhe... Siis. Se peppupyyhe maistuu tolle... Please big coconut. pesuaineelle. Toivot, hei, pitäkää Tää on kaikki peppupyyhe, YouTuben se on ystävät silmät peppupyyhe, se on ristissä, että peppupyyhe. toi Kimi saa kookoksen. Kookos. Peppupyyhe. Yes, kookos. Yes! Ei! Läpy. What the hell? Okei. Chap tekee. Spin the wheel of Kimi, truth ekat and jotka on saanut fortune. hyvät. Hei Kimi, ekat jotka on saanut hyvät maut. Kimi, tohon. Piuk! What the hell? Ei oo loppu. Mä pyöritän sun uudelleen. Oh! Venäs. Tutti frutti tai haisevat sukat? Mennä. Tutti frutti. Jos on tutti frutti vai haisevat sukat? Oh. Pliisit tutti. Ei se toi. Se on toi. Mä tiedän, tutti frutti maistuu purkalle. Maistuu. Hei Sofia. Katsotaan mitä se on. Ei oo. Ootko varma? Jee. Ei tää maistu pahalle. No, mutta on hyvä maa. Onks ne sukat? Tää on hyvä. Kumpi se on? Okei. Mä en ota ennen kuin mä oon syönyt sitä, koska... Ei tää oo. Oot se sylke se pois? Tää on haisevat sukat. Suklaavanukas. Tää on sukka. Tää on sukka. Okei, se oli sukat. Hehe, sukka.
Sukka jäbä. Jo 2 pahaa. Unfortunate and puke. Mä voin Tämä. Tää on tosi hauska. Mitä enemmän tommosia mustia juttuja on. Hei, Kimi, voitko sä pistää tähän, kun mä syötän, jos tuo on paha, pistä tähän roskikset, koska roskikset. Ei toi oo paha. Toi oli sukka, mutta se ei oo yhtään paha. En mä tuntenut lippuunkaan. Katsokaa se. Se lähtee. Ei näin. No ota hetki. Oliko se hyvä vai paha? Oliko se hyvä vai paha? Oliko se mitä? Okei. Kumpi se oli? Tutti frutti. Okei, se oli tutti frutti. Vitsi, se oli Okei. Ei ollutkaan. Ei ollutkaan. Se oli hyi. Melkein mun syli. Okei. Ja sit tää pitää olla tutti Se frutti. olisi ollut se suka, mutta se oli tutti Okei. frutti. Okei. Ootteko te Ei valmiina? koska. Nyt se tapahtuu. Mä vannon. Nyt sit tulee koiraruoka teille. Oksetaan mun sohva tai matto. Mä lupaan vetää ympäri korvia. Joo. Ja sitten oli siivo. Juu. Mä sain just kaikista parhaan näistä. Aha. Ehkä. Meukas pärry tai räkä. No hyi. Räkää vai peukaspärnä? Kattokaa sitä. Se oli absolutely beautiful. Se on beautiful. Ne ei haise miltään. Ne ei Oletteko haise. te valmiina? Ne Siis- maistuu. Katsojat. Ja hei Kimi, jos sä saat yli 1000 tähän, Se on paha. mä oon niistä puolet. Koska, Se on räkä. koska mä toin nää. Eli mä oon myös Räkämies. tässä mukana. Räkä. Toi ei oo yhtään. Voin kysyä, kenen räkä maistuu noin pahalle? Hei! No hetkinen! Oota, missä näette kanssa? Puhalla mulla päin. Eikö mennä? Hei, ehkä sä kato Se on mehukas pärry. Peukaspärnä. Peukaspärnä. Ehkä sä otat tästä kenen räkä se on. Sun. Ha. Sulle. Ai. Se on Raulin vuoro. Ei, Sä spin the wheel. Mä spin the wheel sulle. Spin the wheel. Hei, tiesitkö kun sanoo spin the wheel? Siitä tulee wheel. Wheel. Oo, koiraruoka. Onneksi olkoon koiraruoka. Ota koiran ruoka. Ja mä... Eli nyt se on koiraruoka, mä lupaan. On koiraruokaa. Yes! Mä sain suklaa. Jos joku on syönyt näitä karkkeja ja sit haistaa sitä. Hei, Lakko on ottanut, Joo, mä tiedän. kuka on ottanut ilman, että oksensi? No niin, Lakko oksensi. Niin tiedä. ootko valmis? Pyöri. Hei, tiesitkö Spin the wheel of fortune and puke. Hammastahna. Toi on paras, se on paras näistä ihan selvästi Ei, mikä paras. tää oli? Ainakin hammastahna, mä tykkään Hammastahna tai sit mustikka. Sininen marja, ei Hei, musta. mä lupaan, Mustikkaa jolle sininen marja. mä saat tästä hammastahnaa. Mä tapan ne karkin teki, koska mä en tykkää mustikasta. Nää, kato siellä lukee Marjan sininen. Se on vittu mustikka. Mikä se on? Ei edes. Se oli hammastahna. Yes! Se oli hammaska. Okei. Pepsoden. Ifre. Teillä ei oo... Älä tee mitään. Okei. Eikö nurtsia lähtenyt? En. No hyi. Eikö sä tykkää Se on taas räkä. Aha. Eiku. Toi on tää keltainen. Mä en muista mikä. Räkä mun... Toi... Mä tämmönen tai voi poppari. Please toivokaa voipappari. Okei, voi poppari, Ikinä. voi poppari, voi poppari, voi poppari, voi poppari, Ota muna. voi poppari. Nyt se menee. Mulla on roskis valmiina. Pitäkää tälleen Mä Kimille. maistoin Voi mätämunaa. poppari, voi Mä poppari, maistoin voi poppari, mätämunaa. voi poppari. Mätämunaa. Vai vuoroa. Hei Kimi, eikö niin, jos sä tuli 1000 tilaajaa tän videon avulla, Oh my. niin eiks niin mäkin on siinä myös mukana tässä videossa? Uus. Ei. Ei joo, tää pitäisi olla leikattu nurpsi. Okei, se on loppu. Mut sit... Vitsi. Remmin. Oh my god, kattokaa. No niin. Mulla on ihan punaiset silmät. Nyt mä tiedän, miksi leikattu ruoho on pahaa. Peppupöyhe tai... Nyt mä tiedän, miksi se leikattu ruoho on pahaa. Kato, millä se on tehty. Toi on paha, koska metalli on myös. Mä tykkään peppupöyheistä. Ehkä sä tykkäät tämän naisen, toi on sun nainen. Tiedätkö, nyt tuntuu siltä, että Peppupöyhe! No niin. oksennusmaku. Peppupöyhe No on niin. hyvä. Let's be... Hei, Kimi.
Ai saa. Kimi, mun tuli peppupöyhä. No niin, hei, kamera. Spin the wheel, fortune, Mulla and tuli puke. peppupöyhä, mikä maistaa hyvää. Eli me tehdään vielä tän jälkeen 1 kierros. Ja nyt tuli sama, mikä mä sain. Maailman paras maku ikinä. Eli Mätämuna tai voi voipoppari. Hei, katsojat. Ihan vaan joka tiedä. tälle Se haju, haista sitä sitten. Ei vaan haista sitä karkkia. Sitten kun sä oot syönyt, niin on silleen... Vittu, se haisee vieläkin. No niin, oot sä valmis? Jee! Älä kytetä. Mä sain räkää tai väärä. Ei nyt. Syödä kaikki karkit. Pure. Pure. Me tarvitaan reaktio YouTubeen. Voi puppari! Ei! Kirottu! Okei. Nyt jos tulee joku huono, mä itken. Hei! Peppupöyhä. Mikä toi on? Peppupöyhä! Se on peppupyhe. Mä haluan maistaa jotain uutta, koiraruokaa. Mä maistan koiraruokaa. Toi ei oo koira. Hei, onko sun kanava Olla vai Öllä? Ootteko valmiina? Ele. Nyt lähtee kuolema. Ei. Nakimi, mä en edes tiedä, Okei, että sulla on please. oma tommonen hauska juttu. Please. Sovellus. Niinku oikeesti. spin the Please. Älä oo koiraruoka. Peppupöyhä. Mä tiedän, että toi maistuu ihan vitsi pahalle. Voi puppari Mä käyn pesee mun suun. Voi puppari on suluinen voitto. Mut pian tulee mun kierros, niin On paras. Mä käyn ottaa pari suoraa. Täällä on 2 nuupia. ei mä katson suorasta niin mitään. Tuu tänne. Oh, Nyt me ollaan kahta. siis se maku. Spänne viilen höysän. Mä haistan vieläkin se haju. Vedä! Mikä se on? Räkä tai mehukas pärrä. Toi ei oo räkä tai mehukas päärynä. Toi lähti. Se on tää. Se oli Se on tossa. mätämuna. Se oli tossa. Se on mätämuna. Se oli tossa. Mätämuna. Hän oli mehukas pärrä. Kun mä tein näin, kato. Okei, me tehdään vielä 1 kierros tän jälkeen ja sit Alkaa. video loppuu. Ootko valmis? Mä kierrostan. Hei, söit sä se? En. Sun pitää syödä se. Vitsi. Ei. Kattokaa näitä. Mehukas pärrä. Okei, toivokaa hammastahnaa. Miten Henkes toi on haisee. hyvää? Toi on hyvää. Niin, mut kaikki ne karkit, mitä sä oot syönyt, hyi hitto, niiden haju yhdistettynä. Okei, kattokaa. Tätä ei oo. Loppu. Ei Kiitos. oo. Onneksi, please. Sitä ei ole. Onneksi se oli loppu. Toi ei oo loppu. Ole hyvä. Ole mehukas päärynä. Ole Mehukas päärynä. Ole hyvät puoleen. Tai räkä. Okei. Hyvästi. Mä kuolen. Bye bye. Liisa päärynä. Kuolema. Jos on muusukin alkaa. Jee, sama mitä Hyi. mulla. Ei. Jos mun vuoro diskatti, niin haisee. Ei sun vuoro. Spin the wheel of fortune and puke. Ai mun Ei vaan se vuoro. on sun vuoro vielä yhden kerran ja sitten mä lopetan videon. Entäs mä? Ei enää. Tääks sä nyt... Niinku tästä tuntuu semmonen... Vois tehdä sitten Tässä on lihasta. räkä. Oksennus. Ja Räkä. muistakaa viedä Oksennus. kaikki Räkä. Oksennus. Räkä. suorastreamit tonne. Ei mä haluan. Uudestaan. Se on taas räkä tai päärynä. Ei niin. Kattokaa naamaa. Laita kaikki suorastreamit sinne. Räkä. Jes, se on räkä. Kuinka sen jäi? Räkä! Kaikki loput sulle omaksi. Mutta okei. Tässä se on sitten YouTube. Kiitos kun katsoitte. Hyvää päivää. Muistakaa tilata ja pistäkää kommentoihin, miten Kimi saa Najan kätältä.